Asennuksen jälkeen ruvettiin ottaa sitten näitä kaapeliyhteyksiä huoneistoihin, eli sitten ruvettiin ilmoittelemaan Oulun seudun sähkölle, että ketkä huoneistot on valmiita ottaa nämä. Ja nehän meillä tapahtuu sillä vaihetta, että sitä mukaan kun on edellinen sopimus loppunut, niin sitten aina ilmoitetaan, että nyt halutaan tulla Oulun seudun valokaapelin piiriin ja sillä lailla se menee eteenpäin. Ja tällä hetkellä on 9 huoneistoa jo liittynyt ja 1 liittyy tuossa ensi kevään aikana. Itsekin teen vielä toimistotöitä kotona, niin kyllä se on niin turva sille työlle, että pystyy etänä tekemään ja hommat toimii. Valokuitusta on ollut merkityksellistä hyötyä, koska se on, yhteydet toimii ja yleensäkin niin on huoletonta käyttää, eli kaikki toimii niin kuin pitääkin.